Se veti kaikki pisteet. Ihan lievästi siellä. Älä muista älä. Hannes kontrollikuntoon. Ja sit ylös sieltä Hannes, selkää suoraksi. Hakee kuristusta. Et vissiin jää mihinkään tollaseen. Selkä suoraksi nyt Hannes, älä jää makaa sinne. Nouse ylös. Normaalit otteet ja ylös sieltä nyt Hannes. Hyvä noin, pidä selkä suorana. Ylös nyt, saatana sieltä. Selkää suoraksi vaan. Hannes selkää suoraksi ja ylös. Älä jää makaan sinne. Purista siihen vaan. No niin, nyt kontrollikuntoon, kontrollikuntoon. Hyvä noin, pidä se hyvä. Toinen käsi lantiolle, lantiolle sieltä. Hannes ihan niin kuin opetettu, toinen käsi pallelle ja toinen lantiolle. Ja sit rykäset selän suoraksi. No niin nyt, pidät sen selän suorana. Anna se toinen käsi sinne lantiolle. Selkä suoraksi ja ylös nyt. Töitä Hannes. Puolet mennyt. Nolla. Nouse ylös nyt. Kaveri on laite mitään muuta kuin passaa. Hannes, nyt on taas edut 1-1, sun täytyy tehdä töitä enemmän.